kuussa. Se nimittäin osaisi laulaa planeettojen musiikkia. Kuuntele! Aivan käheä! Katastrofi! Rostarska! Nyt minä laulan niin, että teiltä kaikilta irtoaa kuolokarvat! Ei nyt mitään meteliä ja musiikkia, kun vauvakaani vihdoin nukahtaa! No ei nukuta yhtään! Äiti, kun mä olin sun masussa, sun piti aina seurata mua. Sä olit kutta lutustuoressa. Thank you.